Päivä ja tervetuloa taas tänne softajan kakstahtilaitokselle. Eli nyt te aloitetaan tavallaan seuraava kausi tässä erikoisessa virittelyssä. Nyt tässä on tavallaan kulunut 3 vuotta. Onko jo oikeasti niin paljon? Eli mä kasasin tämän mopon 2021 ja valloin tämän sylinteri. Ja nyt alkaa sitten kausi 2024. Ja nyt tähän tavoitteena on edelleen tämä ultimaattinen 20 hevosvoiman mopo. Ja mä silloin tämän projektin alussa mä selitin, että mistä mä oon keksinyt tämän 20 hepan tavoitteen ja onko se ylipäänsä edes mitenkään mahdollista. Koska tällä hetkellähän se näyttää kohtalaisen mahdottomalta. Mutta mä ajattelin tässä nyt vähän kertauksena selittää, että minkä takia mä luulen, että se on mahdollista. Ja että tää ei oo semmonen tuulesta temmattu tämä 20 hepan lukema. Niin joo, ja sittenhän tässä on aika olennaista se, että se on 50 kuutioinen. Minäpä nyt merkkaan tänne senkin. Eli nykyään kun on tämä MotoGP-luokka, josta mä itse tiedän oikeastaan muuta kuin, että ne pyörät on nelitähtisiä. Niin joskus ennen vanhaan on ajanut 2-tähtipyörillä ja sitten niitä kuutioluokkia on ollut paljon enemmän. Ja sitten täältä Wikipediasta löytyy artikkeli tästä 50 kuutioisten luokasta. Se on ollut joskus 60-80-luvulla. 62 on ollut ensimmäinen kilpailu ja 83 viimeinen. Sitten jos menee tämmöiselle sivuille kuin Ellsberg Tuning, niin täällä löytyy aika paljon historiaa näistä 50 GP-pyöristä. Täällä on vaikka kuinka paljon kaikkea mielenkiintoista. Täällä on jokaisesta näistä kilpailuvuodesta kerrottu jotakin. Vuonna 73 tässä on, että mitä on tapahtunut 73 kaudella ja sitten täällä on kuvia näistä eri pyöristä. Siinä on ollut sen ajan derbi. Ei ole derbi senda. Sitten täällä on myös tietoa näiden pyörien tekniikasta, ja tässä mainitankin nyt tää 20 heppaa. Niissä on aluksi ollut vaikuu 8-10 heppaa, mutta sitten se on aika nopeasti sitä kehittynyt, ja sitten jo joskus 70-luvulla on ilmeisesti ollut jo yli 15 heppasia. Tällä sivulla on kerrottu tämmösen Yamaha-tallin pyöristä. Ne on silloinkin niitä viilaille tämmöisissä pajoissa. Varmaan omaansa autotallissa. No mä oon justiinsa tämmösiä virityksiä niinkö tuo minunkin erikoisessa. Ja ne on jo silloin valaneet niitä pyttyjä ja tässä on lohkotkin vissiin itse valettu. Sitten tää Kretleri on hyvin tunnettu. Tää Kretleri on oikeasti saksalainen mopomerkki, mutta tää Van Veeni on se talli. Tässä on ollut joku näiden mopojen maahantuoja Hollannissa ja ne on sitten tehneet tämmösiä kisapyöriä niistä. No mä oon kyllä siistin näköisiä. Ois aivan unelma saada tämmönen. Tai ehkä mä koitan tehdä tosta erikoisessa tämmösen näköisen. Ja näissä on siis ollut se jonkun 20 heppaa tehua, tai ainakin niin mä oon lukenut. Mä en nyt onnistu täältä löytämään, että missä täällä olisi mainittu joku tietty pyörä, missä oli 20 heppaa. Mutta siitä ei ole kyllä kovin varmaan tietoa, että onko se takarenkalta se 20 heppaa vai kampiaksilta vai eturattaalta. Joissakin se teho on mitattu niin kuin eturattailta, niin siitä tulee sitten joku 10% häviö takarenkaalle. Täällä on sanottu, että vuonna 71 Kretlerissä 18-20 heppaa 16 000 kierrosta. Sitten tässä on kuuluisa herra Jan Thiel, joka on erittäin kuuluisa näissä piireissä. Ja hän kirjoittelee edelleenkin sillä kivipikerifoorumilla aina silloin tällä. Ja hän on ollut siis siinä Yamaha-tallissa tekemässä niitä moottoreita. Siinä viilaa jotakin pyttyä. Haluaisin tuon pytyyn kyllä. Sitten täällä on lainaus siltä, että kuinka paljon voisi saada 50 koneesta tehua tämän päivän tekniikalla. Silloin kun tämä lopetti työuraa aprililla, niin ne oli saanut 153,9 heppaa. Ja sitten jos 50 viilaisi yhtä tehokaksi, niin siinä olisi 29,5 heppaa, melkein 18 000 kierrosta. Ja sitten kaksisylinterinen 50-kuutioinen 39 heppaa. En tiedä uskonko oikeasti millään, että tuo olisi mahdollista. Voi vaan kuvitella miltä kuulostaa semmoinen 50-kuutioinen kaksipyttyneen, jossa on enemmän tehoa kuin jossain kisapiikissä. Mutta tämä sanoo tää Thiel, että se on 100% varma, että sen pystyisi tekemään. Jos yksipyttöisestä 50-pyttöisestä voi saada 29,5, niin silloinhan se minun 20 ei ole vielä mitään. Mutta onhan tämä oikeasti melko absurdi lukema, että en tiedä mitä taikoja tämä Thiel osaa tehdä, että se saisi tuommoisen siitä. Sitten internetin harrastajapiirien ennätys on ilmeisesti tällä Rob Van Rossemilla. Sillä on muutama aika hyvä video näistä ja tässä on tällainen derby
Siinä on Derbyn vakiopytty, siis ihan alkuperäinen, ja se on sen viilannut. Ja tässä lukee, että 21 heppaa ekalla yrityksellä ja hetken säätämisen jälkeen 22,2 ja 20 millinen kaasari. Nyt enkö mietti, että kuinka paljon mä oon yrittänyt ja mulla on edelleen vaan se joku 12 heppaa ennätys, niin kyllä tässä tulee hulluksi, kun tätä katsoo. Ja periaatteessa tämä moottori on osiltaan lähes täysin samantyyppiset osat, paitsi mulla on vakio sytytys ja sitten tietenkin se mun sylinteri on aika erikoisen näköinen. Mutta jos katsoo vaikka tätä pakoputkea, niin se on suunnilleen samaa mittana ja sitten tässä on myös läppäimu. Samanlaiset läpäät on, ei ole edes sitä sivuluisti imua. Sitten vieläkin hurjempi on tämmönen tsundappi, missä sillä on tuo sivuluisti imu ja tässä on sitten yli 24 heppaa. Ja tässäkin on se derbysylinteri, derby alakuperäinen pytty. Siellä mukaan näkyy dynotulos. En tiedä voiko tuota uskoa, jos se vaan tuo dyno näyttää liikaa. Toisaalta se kiertää tässä 18 000, että kyllä siinä jotakin tenkua täytyy olla. Ja nyt tässä olisi tarkoitus virittää tuota moottoria niin kauan, että mä saan tuolta tehopenkistä sen 20 hepan lukema. Ja se on ihan sama, että kuinka terävä piikki se on. Vaikka se olisi ihan hirveän kapia tehopiikki, niin kunhan siinä on 20, niin silloin se on saavutettu tuo. Koska mä tiedän, että mä oon sen verran vaikea, että siinä sen verran täytyy antaa myönnytystä, että siinä ei tarvi olla mikään älyttömän laaja vääntö, niin kuin tässä ei ole muutenkaan. Ja nytten tilanne on se, että tässä on nyt 12,5 heppaa. Ja se on just sellainen piikkilukema tällä vanhalla putkella. Nytten tässä on paikallaan tuo uusi putki ja tällä lähti 11,3. Ja nytten nämä lukemat tässä taulussa on tavallaan kalibroitu siihen vauhtipäivädynnoon. Koska se on sellainen inertiadyno, niin siinä pitäisi olla hyvin vähän mitään virhelähteitä. Tämä mun jarrupenkkidyno, niin tämä on paljon monimutkaisempi. Tässä on enemmän virhelähteitä. Ja tämä näyttää vähemmän tehua. Ja seuraavaksi mä aion kokeilla, että paljonko se ero nyt on. Koska nyt tää on siinä kunnossa tää mopo, miten tää oli sillä vauhtipäivillä. Ja siitä penkitettiin se 11,3. Ja mä nyt ekaan vaan kokeilla, että paljon se antaa tehdä. Niin sitten näkee se ero niiden dynojen välillä. Viime vuonna se ero oli 1 heppa suunnilleen. Ja nyt mä luulen, että se on joku 0,7 tai 0,6. Mutta nämä kyllä tahtoo olla sellaisia nämä laitteet, siis nämä moottorit, että se riippuu päivästä, että monesti tulee ihan selittämättömiä eroja. Ilman lämpötila ja kosteus vaikuttaa, mutta kyllä siinä tuntuu olevan välillä jotakin muutakin. Se on kai tämän kaasari synnynnäinen ominaisuus, että se on niin herkkä kaikille olosuhdevaihteluille. Kuulosti pelittävä ihan hyvin. Ja sitten. Eli nyt on tasan 10 heppaa. Eli nyt näyttää siltä, että se on heikentynyt. Tässä oli ennen vauhtipäiville lähtöä justiinsa samoilla osilla samaa suutin kaasarissa. Niin 10,8. Eli mysteerisesti on hävinnyt. Just niin kuin mä sanoinkin. Se voi johtua ihan mistä tahansa. En tiedä, olisiko se mäntä jo välistynyt jonkun verran. Kokeilin myös vähentää tuota vetua tuosta kiristysliinasta. Ei tuntunut tekevän eroa. Mutta eipä tuohon kannata kiinnittää huomiota, kun se saattaa sitten tulla yhtäkkiä takaisinkin se teho. Mutta luultavasti tämä ei johu ainakaan lämpötilasta tai kosteuserosta, koska tämä on niin kuin muuten samanlainen, mutta tässä lopussa jää pois tämä piikki. Että se niin kuin tuo jälkeen hyytyy. Yleensä lämpötilaero tekee sen, että se on niin kuin kauttaaltaan eri. Mutta nyt se on eri muotoinen.
Eli nyt jos tätä katsoo, niin tähän dynnoon tulee 10 siinä, missä siihen vauhtipäivädynnoon tuli 11,3. Eli kyllä se varmaan voi pitää se yhden hepaa eroon taas. No niin, ja seuraavaksi mä kokkelen tätä vanhaa putkia. Silloin kun mä viimeksi koitin tätä, niin siinä oli semmoinen epäilys, että se oli vielä laihalla. Siinä oli 135 suutin tuolla kaasarissa. Ja tällä uudella putkella piti laittaa 140, että sen sai käymään kunnolla. Niin nyt katsotaan, että paljonko tämä vanha putki nyt antaa tuolla samalla suuttimella. No se ei kyllä varmaan anna enää yhtä paljon mitä silloin aiemmin, jos tämäkin on nyt laiskistunut. Jos se on nyt menettänyt sen 0,8. No niin, nyt on vanha savuhormi siellä. Nyt tulee varmasti taas joku aivan eri lukema kuin viimeksi. Niinhän siinä kävi, että ei se tuo vanha putki pääse enää lähellekään sitä samaa, mutta se on silti edelleen parempi kuin tuo uusi putki. Kyllä se on nytten paremmin säätössä tuo vanha putki sillä isommalla suuttimella, kun nyt siinä on enemmän täällä alhaalla ja paras on 10,5 heppaa. Kyllä tuo vanha putki olisi ollut huomattavasti parempi, olisi kannattanut kyllä ajaa sillä. Ja tämä oli se ennätys tuolla vanhalla putkella, 11,5. Eipä pääse enää sinne. Tämä on nyt vähän surullinen juttu, kun tässä oli nimenomaan tarkoitus, että päästäisiin tähän takaisin ja sitten yritettäisiin parantaa vielä siitä. En tiedä, olisiko se mäntä jo väliistynyt sen verran. Tai männän rengas. Se olisi ehkä kaikkein loogisin selitys. Mutta minä alan vielä korjaamaan sitä, kun se ei nyt ole ihan kauhea ongelma. Kun siinä silti näkee, että jos muuttaa jotakin, niin sen pitäisi kuitenkin näkyä sen muutoksen. Että tavallaan käytetään nyt tämä mäntä loppuun ja sitten kun vaihdetaan uusi, niin pitäisi tulla lisse. Kunhan ei käytä niin loppuun, että se leipo. No niin, ja nyt pitäisi sitten alkaa keksimään uutta viritystä. Ja nyt tätä Kiinan kaasaria on moni haukkunut pitkän aikaa ja epäillyt, että se on huono. Ja siksi ei ole tehoja. Ja nyt mulla on tässä tämmönen italialainen Polini CP-kaasari. Tämä on Tecanti sponsoroima. Ja tällä pitäisi nyt viimeistään selvitä, että onko tämä oikeasti huono tuo Kiinan PVK. Koska ensinnäkin tämä on laatumerkkiä. Ja sitten toisekseen niin mä oon lukenut, että tämä CP-kaasari on nimenomaan suunniteltu tämmöisiin pienempiin tai tällaisiin moottoreihin, mitkä kiertää paljon. Ja sitten mä oon nähnyt pari videota, missä on tämmöinen 50-kuutioinen niin sanottu 20-heppainen. Ja niissä on tämmöinen kaasari ollut. Eli tämän täytyy olla hyvä. Tällä lähtee. Mutta mä en aio vieläkään laittaa tätä kiinni, koska mulla on yksi toinen epäilys, minkä mä haluan kokeilla ensin. Eli silloin aikaisemmin, kun tuli se läpimurto ja tuli se 11,5 heppaa, niin silloin mä vaihtoin tähän pakoputken alakupäähän se isomman holoki. Ja sitten mä myös sorvasin sitä kantta sillä, että siihen tuli isompi se skuisivälyys. Ja nyt mä olin aika varma, että se johtui tästä putkihologista. Mutta myöhemmin mä oon vähän tutkinut sitä asiaa ja mulla on nyt aika kova epäilys, että se on saattanut sittenkin olla se kansi. Joten nyt mä irrotan tuon kannen ja tutkin sitä vähän lisää. Yllättävän vähän karstaa. Ei siinä juurikaan näy sitä kuuluisaa huuhtelukuviota. Tällä pakopuolella on enemmän mustaa. Jonkun mielestä se on sen merkki, että sitä seosta menee liikaa sinne pakoaukkoon. Mutta minusta se ei ole laisinkaan niin yksinkertaista, koska se on selvä, että tämä mänta on kuumempi tästä pakopuolelta, niin silloin se vähäkin seos, mikä tässä on, niin se silloin pallaa siihen kiinni. Toisaalta se on jännä, että tuossa on tuommoinen vaalialue, vaikka tämäkin on tuon pakoaukon päällä. Ja tuossakin on vähän vaaliampaa. No niin, ja olisiko teillä hetki aikaa puhua semmoisesta asiasta kuin MSP? MSP. Ja tämä on englanniksi maximum squeeze velocity.
No, tälle ei varmasti ole suomenkielistä nimiä, mutta mä sanoisin, että tämä on paljon nopeus. Ja nyt jos mä piirrän tähän tämän sylinteri, ja sitten se kansi tähän. Ja tässä on tuluppa. Ja sitten mäntä on tässä. Niin nyt tässä kannen reunoilla on tää kärpäne saata. No kärpäset kiusaa joka syksy. Ne tulee aina tänne hirviä pärinä ja pyrinä. Niin, missä olinkaan? Eli kun tässä kannassa on tää tasainen alue, niin tätä sanotaan kuisien alueeksi tai paljen alueeksi. En tiedä kummaksi minä nyt sitä sanoisin. Mä saatan välillä aina sanoa eri. Ja se on siis tää alue tässä reunalla. Niin tämän tarkoitus on nyt se, että silloin kun se seos pallaa siellä, niin se keskittää sen palaamisen tänne keskelle tämmöiselle pienelle alueelle. Niin sitten se vähentää nakutusta, kun sillä liekillä on lyhyempi matka tänne. Mutta sitten siinä on myös toinen hyöty. Eli kun tämä mäntä tulee ylös, niin silloin täältä tulee sellainen suihku. Se pusertaa täältä reunalta se seoksen tänne keskelle. Ja nyt joku on keksinyt, että tämä suihkun nopeus voi laskea. Eli tämä paljon nopeus on nyt tämä suihkun maksiminopeus. Teoreettinen maksiminopeus. Ja tämä riippuu aika monesta asiasta. Tämä riippuu siitä, että kuinka iso tämä paljon alue on. Ja kuinka pieni on tämä rako. Ja mikä kuluma tässä on tässä paljon alueessa. Niin kuin tässä suunnassa. Ja sitten siihen vaikuttaa myös puristussuhe ja varmaan joku muukin vielä. Pääasiallisesti siihen vaikuttaa kaksi juttua. Eli tämä raon koko ja sitten tämä skuusialueen leveys. Nyt mahtaa kyllä ääni olla aika nuhana. Toivottavasti ei kuulosta kovin karmilta. No niin joo, ja sitten tähän nopeuteen tietysti vaikuttaa kierrosluku. Eli mitä kovempi kierrosluku, niin sen nopeammin tämä mäntä tulee ylös, niin silloin se suihkun nopeus kasvaa. Ja tämä nyt hyödyttää sillä tavalla, että se tekee turbulenssia tänne keskelle, niin silloin kun se tuluppa on sytyttänyt sen seoksen tässä, niin sitten tämä suihku reppii sitä liekkiä tänne joka suuntaan, niin sitten se nopeuttaa sitä palaamista. Ja yleensäkin mitä nopeampi se palaaminen on, niin sen tehokkaampi se moottori on. Ja sen vähemmän se kuumenee, kun se ei sitten ehdi säteillä se lämpö niin paljon tänne kanteen ja tähän mäntään. Mutta sitten, voiko se suihku olla liian nopea? Ja ilmeisesti voi. Eli se voi olla niin nopea, että se sammuttaa sen tuleen, mikä täällä on. Että se vähän niin kuin puhaltaa tuon tulupa sammuksiin. Tai periaatteessa sen olisi pitänyt ehtiä jo sytyttää, mutta se on ehkä ehtinyt pallaa tähän asti. Niin sitten se puhaltaa sen sammuksiin. Mutta voi se vissi olla myös niin, että se estää kokonaan tuota tuluppaa sytyttämästä. No nyt tätä MSVtä ei pysty mitenkään helposti laskemaan käsiin. Mutta siihen on kehitetty kyllä kaavoja, että se vaan vaatii tietokoneen avuksi. Tästä yksi kaveri on tehnyt semmoisen laskurin, millä sen voi laskea. Mä laitan tuohon kuvaukseen linkin siihen. Ja sitten mä vähän lueskelin, että mitkä on sopivia arvoja tälle MSVlle. Niin se konsensus on joku 25-35 metriä sekunnissa. Ja sitten siinä on semmoinen ehto, että jos se on täällä yläpäässä, niin silloin pitää olla tehokas sytytysjärjestelmä. Tällä nopeilla se niin kuin alkaa jo sammuttaa tuota tuluppa, mutta sitten jos on tarpeeksi tehokas sytkä, niin sitten se kyllä jaksaa sytyttää ja sitten tästä on enemmän etua. Ja nyt mä sitten laskin, että mulla on tässä semmoinen tuo paljealue, että tässä on noin 36 metriä sekunnissa se maksiminopeus. Eli se on helposti sillä yläpäässä. Ja tämä nyt on sillä 0,65 välyksellä, minkä mä silloin laitoin tuohon. En kyllä mitannut sitä, mutta tuon verran se pitäisi olla. Ja silloin kun mä isoin siis tää putkiholokkia, niin mä tein samalla tuo ja se oli ennen joku 0,4 tai 45. Niin silloin se on ollut ihan järkyttävää se MSV. Se on ollut joku helposti yli 40 silloin. Ja tämä nyt voisi varsin hyvin selittää sen tehon nousu siinä, että miten se sai niin paljon boostia siitä. On se kyllä saattanut olla se putkiholokkikin, mutta kyllä musta jotenkin tuntuu, että se on voinut olla tämäkin. Ja sitten toinen juttu on semmoinen, että tämähän tietenkin muuttuu tämä välys, kun nämä osat kuumenee.
lämpölaajenemisen takia, kun tässä on se kiertokonki, niin se väly saattaa muuttua jopa 0,2 milliä, kun tämä kuumenee 100 asteeseen tämä kanki ja sitten vielä tämä mäntä. Ja sitten se selittää täydellisesti sen, että minkä takia tämä tuntuu siltä tämä moottori, että se niin kuin kylmänä siinä on enemmän tehoa ja se kiertää enemmän. Ja sitten se ei tarvitse yhden väjäytyksen, että se selvästi hyytyy. Niin silloin tämä välys on laskenut johonkin, nyt se laskee siihen 0,4 ja se sitten nostaa tätä nopeutta. No niin, ja tässä on sitten kuuluisa Samurai 40cc, mistä en ole 3 vuoteen tehnyt videota, vaikka on pitänyt. Mutta minä nyt en vieläkään ala tekemään, kun mä en halua jättää tuota happanemaan liian kauaksi aikaa. Mutta tässähän oli kans se sama juttu, että se kylmänä yhdenvejo veti hyvin ja sitten heti hyytyi, kun se lämpesi. Ja silloin mä luulin, että mä löysin sen vian tältä CD:stä. Mutta se oli silloinkin kummallista, koska mun mielestä se teoriassa ei olisi pitänyt vaikuttaa se CD-vika. Siellä kyllä oli vika, mutta se ei minun mielestä olisi pitänyt vaikuttaa. Mutta sitten samalla kun mä korjasin tuon, niin mä laitan tähän uuden pytyyn. Ja se on todennäköisesti muuttanut sitä MSV:tä, niin mä oon aika varma, että se johtuu oikeasti siitä, koska sen jälkeen se tuli kuntoon. Ja tässäkin on tuo mun itse tekemä kansi, niin tässä on vielä isompi se paljealue, tai se oli tosi iso, se oli aivan liian iso. Ja sitten kun mä sorvasin tätä kantaa, että se pieneni se paljealue, niin tähän tuli ihan kauheasti tehoa lisää. Tämä kiersi melkein 15 000 ja siinä oli se 4,2 heppaa. Tämähän on 40 kuutiona semmoinen trimmerin moottori, mutta eipä mennä nyt siihen. Ja nyt tämä skuisialueen koko lasketaan prosentteina siitä, että kuinka prosenttia se on tästä niin kuin männänpään pinta-alasta tai tästä alakasian pinta-alasta. Ja pinta-alahan lasketaan sillä, että pi r toiseen, eli pi kertaa sädepotenssin 2. Niin sitten mitataan tämä pytyy halakasia ja mitataan tämä keskikupi halakasia. Sitten molemmista lasketaan pintalaa ja sitten vähennetään sitten sylinterialasta tämä keskikupiala. Ja sitten lasketaan, että montako prosenttia se on tästä sylinterialasta. Niin mä just laskin, että tässä on 53%. Ja nyt mä laskin sillä kaveri MSV-laskurilla, että jos mä pienennän tämän 40, niin silloin se MSV pitäisi laskea tänne johonkin alle 30. Ja kuten yleensäkin, niin se sitten joko auttaa tai ei. Nyt jälleen kerran on se tilanne, että mä luulen löytäneeni sieltä jonkun vijaa. Mä oon taas kohtalaisen varma, että tämä vaikuttaa. Mutta sitten niin sitä suurempi pettymys se on, jos ei se autukaan. Mutta kokeilemme sitä. Noniin, 10 minuutin työ ja 15 heppaa voi pitää käytännössä jo varman. Yllättävän paljon piti ottaa. Vähän kyllä epäilen, että menikö se oikein se lasku. Tuo ennaa vaan joku 4,5 milliä leviä tämä reuna täällä. Nyt tässä tapahtuu tietenkin myös se, että puristussuhe laskee, koska tämä kuppi iso on. Ja sen takia mä yritinkin, että mä vaan tästä reunalta levennä sitä. Mutta se on silti aika kompromissi, koska muuten tänne keskelle tulee semmoinen kuluma, kun tää ei oo tasaisen muotona. Tää pohja on nyt vielä se entinen. Mutta mä teen varmaan uuden kannen kuitenkin, koska tähän kanteen mä tekin matalamman puristuksen muutenkin, kun mä joskus ajattelin, että se puristussuhe oli liian kova. En tiedä, voikohan se mukaan auttaa. Ei varmasti vaikuta mitään. On kyllä huvittavaa, kun toisaalta uskoo, että se auttaa, mutta toisaalta tietää kokemuksesta, että juuri mikään muukaan ei ole sitten kuitenkaan auttanut. Onko nyt löylyä? MSV oli liian suuri. Luin pari esimerkkitarinaa, missä se oli vaikuttanut. Ja minun mielestä Samurai 40cc se vaikutti.
Nyt ei voiko olla, että se ei tässä kuitenkaan vaikuta. Veikkaanpa, että voi. Sitten mä kokeilin tolla lailla, että onko se tosiaan liian rikkaalla. Jos se alkaa kiertää paremmin tuo pensalit kuin tukossa, niin silloin se on. Kiersi ehkä vähän paremmin, mutta pätkii aika pahasti. Ja sitten se alkoi vuotaa vettä, mutta onneksi oli vaan ruuvi löysällä. No niin, ja mitäs kävi? Tässä on vaan kaksi sanna. Voi voi. Eli tää punainen on nyt se uusi. Käytännössä aika lailla sama. Ehkä vähän huonompi. Tuossa se taas katkasi. Se olisi varmaan ollut aika lähellä tota sammaa. Eli niin kuin yleensäkin, niin ei vaikuttanut käytännössä mitään. Olipa surkia, se ei siis ole siitäkään. Vaikka teoriassa olisi voinut olla. Kuinka moni usko semmoinen selityksen jälkeen, että tästä se on. Mutta semmoisen kyllä huomasin, että kyllä se nytten käy rikkaalla. Ei se oikein ota tappikierroksia. Ja sitten jo tukki tuon pensaletkon, niin sitten se rupesi paranee, mutta se sitten yski hirviästi. Se saattaa selittää, että miksi siinä on nyt vähemmän tehua kuin ennen niitä vauhtipäiviä. Siinä on vaan nyt joku, joka vettää sen rikkaalle, niin se voi ehkä selittää se. Mutta kyllä se yskiminen oli kyllä niin kovaa siinä, että kyllä musta alkaa tuntua, että ei tämä sytytys varmaan enää pelaa. Mutta siinä on tää vakioboksi ja se yski ihan samalla lailla sillä mun itse tehylläkin boksilla. Kyllä mä tajan alkaa myyntymään siihen, että mä kokeilen sitä Ignitekin akkusytytystä. Siinä on kuulemma tehokas kipinä ja sitä kaikki vetomiehet käyttää. No niin, ja nyt on sitten aika toteuttaa pitkään kyselty juttu, eli nyt testataan tämä Poliini Seppo Kaasari. No tässä nyt on kyllä semmoinen juttu, minkä takia tämä ei ole ainakaan paras. Eli tämä on 24-millinen. Onpa jännä, tämä piti olla 23. Vai onko se tältä sisältä pienempi? Oo. No tämä on 23. Ja se nykyinen kaasari on 26. Mutta YouTubessa se Rob Van Rossemi, niin sillä on se video, missä on terpissä on 22 heppaa ja siinä lukee, että sillä on 20-millinen kaasari. On se uskomaton homma. Eli tätäkin vielä niin reilusti pienempi. Eli jos siihen on uskominen, niin sen teho ei pitäisi jäädä kiinni tästä kaasarin koosta. Eikä se yleensä jääkään. Mä tiedän kokemuksesta, että semmoisella 16-millisellä vakiokaasarillakin, niin silläkin voi päästä melkein sataasta. Tai ehkä pääsekin, jos kaikki muu on kohilla. Se on loppupeleissä hyvin vähän kiinni tästä kaasarin koosta. Mutta jos tällä saataisiin nyt kuitenkin parempi toiminta yleisesti, että jos siellä on jotakin ongelmaa siinä seoksesäädössä siellä yläkierroksilla. Mutta nyt en tässä ole ongelma, että tämä imukaala on liian iso tälle. Mutta se on onneksi helppo ratkaista, kun mä voin vaikka 3D-tulostaa tuohon TPU-sta semmoiseen välikappaleen tai sorvata. Mutta sitten siinä on toinenkin ongelma. Kun tämä imukaala sisäreikä on 26, niin sinne jää sitten portaita. Ja sitä ei voi kuin sitten arvailla, että kuinka paljon se vaikuttaa tehoon. Mutta mä en kyllä usko, että se oikeasti vaikuttaa. Kun johan se on nähty, että hyvin harva asia vaikuttaa. Ja
sitten kun siellä on kuitenkin ne läpäät, niin ne läpäät on itsessään niin, niin iso este sillä, että vaikea uskoa, että se tämä kanavan muotoilu kovin paljon vaikuttaisi. Joo, nyt mä sorrosin tämmösen muoviholokin tähän. Katsotaanpa miten se soppi. Se ei ihan kunnolla pysy. Sinne tarvii vielä semmoisen uraa, kun tuolla on semmoinen nysty tuolla sisällä. No niin, nyt siinä on pieni ura. Jee, se meni sinne. On muuten pieni kaasa. No sitten pitäisi viritellä tää vaijeri tähän luistiin. Tämä on aina vähän ärsyttävää, kun jos tää vaijeri ei ole justiinsa oikean pituinen, niin se jää sitten väljäksi. Tai sitten se jää kantamaan se kaasu. Näyttäisi, että tuo meni aika hyvin. Menee ylös asti. Mutta menneekö alas? Menne. Ja nyt on tietysti se kysymys, että onko suutin likikään oikein. Tai suuttimet. Nyt on 110. Ja nyt näissä suuttimissa on erilaisia kokosysteemejä. Eli joissakin tuo numero tarkoittaa suoraan tuota reijän kokoa. Eli 110 olisi niin 1,1 milliä, mutta joissakin se on sitten sellainen virtausmäärä, että mitä isompi se on, niin se vastaa suoraan sitä virtausmäärän eroa. Koska se halakasia ei suoraan kerro sitä virtausmäärää. Mä en nyt tiedä, miten se näissä on, mutta kumminkin siinä on kyse siitä, että näitä ei voi verrata. Siinä vanhassa kaasarissa siinä oli 140, mutta se saattaa tässä vastata jotakin ihan eri numeroa. Ja nyt kun saetaan kaasari oikeaoppisesti tai ainakin suunnilleen oikeaoppisesti, niin mulla on tämmönen kokonainen suutisarja. Mä en tiedä, onko tässä kaikki tarvittu. Se voi olla, että ne on kaikki liian pieni. Saa isoa 120, niin aloitetaan isoimmasta. Ja sitten täällä on tää tyhjäkäyntisuuti. Tällä nyt ei ole niin hirveätä merkitystä, kun tällä ajetaan lähes aina kaasupohoisa, niin se ei ole niin tärkeä se pintakaasun toiminta, mutta on se hyvä, jos se pysyy tyhjäkäynnillä. Mutta tässä tyhjäkäyntisuuttimessa on se jännä, että nimestään huolimatta, niin tämä vaikuttaa myös täyskaasuun, koska tämä on auki myös silloin, kun kaasu on pohoissa, ei pelkästään tyhjäkäynnillä. Ja sitten jos tätä pienentää tai isontaa, niin se vaikuttaa myös siihen täyskaasuseokseen. Niin sen takia kannattaa säätää tämä tyhjäkäynti ekaan. Mutta mä oon nyt 40. Mulla jo on näitä lisää. Mutta jos ei se pelaa yhtään tyhjäkäynnillä, niin pitää sitten ostaa näitä. Pentseeni on nyt kytketty. Kuulostellaanpa, että miten se örveltää. Elikkä sehän ei toiminut kunnolla. En ottanutkaan, että se heti toimisi. Se oli alakerroksilta selvästi laihalla ja
Ja sitten kaasupohja saa se rötäs, niin siinä on liian iso se pääsuuti. Ja sitten mä huomasin, että täällä on tämmöiset letkunipaat, mitkä on auki. Elikkä nuo sitä alipainetta ja öljyä varten nuo, josta mä haluan laittaa johonkin normimoppoon. Ja sitten mä huomasin, että tässä kaasarissa tuli tämmöiset tuluvat mukana, niin nämähän tulee arvatenkin näihin letkunippoihin. Ja tuon takia se kävi alakerroksella laihalla. Mä testasin jo nämä tuluvat paikalla ja se kävi paljon paremmin. Siinä ei ollut enää mitään ongelmaa alakierroksella. Elikkä nyt pistetään pienempi pääsuuti ja kokeillaan uudestaan. Pistetään se 110 nyt. Käsittämätöntä, että ne ei ole tehnyt tähän sitä suuttimen pikaa vaihtua. Muuten on niinkö selvästi mietitty tää kaasari, mutta sitä ei oo. Eli se 110 oli edelleen liian iso. Ja tuolla on taas hirviä bensalammikko tuolla. Eli se ei ole ainakaan sen PVK-vika, että tuohon tulee tuo lammikko. En tiedä, voisiko tää olla silti kuitenkin liian vinossa tää kaasari. Siitäkin on monet kommentoinut, että se on liian vinossa. Mutta minun mielestä se ei ole, koska kyllä nämä yleensä kestää jonkun verran tätä kulumaa. Ja sitten jos se olisi liian vinossa, niin sitten se vuotaisi selvästi tänne sisälle ja se ei kävisi yhtään hyvin tyhjäkäyntiä. Ja sitten laitetaan 105. Pettymyssuutin 105. Tähän se kuulosti aika lupaavalta. Kyllä se vieläkin rötäs. Se on vieläkin liian iso, mutta kyllä siinä nyt oli jo semmoista naukasua. Ei se noin hyvin kiertänyt sillä PVK:lla. Tai on se joskus kauan aikaa sitten ehkä kiertänyt, mutta tässä ihan loppuvaiheessa se ei enää oikein sillä kiertänyt. Nyt kyllä huvittaa, kun mä suunnittelin, että mä sanon tässä jossakin vaiheessa, että mä oon 110% varma, että tää ei auta tää kaasari mitään, mutta nyt rupesi uhkaavasti tuntumaan, että saattaisikohan tämä sittenkin auttaa. Ei varmasti auta. Ei auta. Mä oon 110% varma, että se ei auta oikeasti. No, mutta laitetaan 100 suuti. Sitten ne alkaakin loppua kesken. Sitten mulla on vielä 98, mutta sitten ei oo enää. Kyllä mä luulen, että sen pitää sillä 100 jo toimia. Voiko tämä auttaa? Tästäkö se on kiinni? Ei se voi. Se on silmän lumeetta tai korvan lumeetta. Kuulosta. Se röttää edelleen ihan samalla lailla, vaikka laittaa pienemmän suuttimen. Ei se voi olla tämän kaasarin vika enää. Se on justiinsa sama sillä PVK:llakin. Ei ole kyllä mitään järkeä koittaa edes penkittää, kun siinä on ihan selvästi joku ongelma. Kerran kokeilin, kun tämä tulupahattu pomppii tässä, kun se on kulunut niin väliäksi, niin mä koitin piettää meisselillä sitä, mutta ei se vaikuttanut mitään. Ei voi olla siitäkään. CDI ehkä voisi olla. Tuskin vakio CD ei ainakaan tykkää, kun sitä kierrättää yli 15 000. Mutta sitten taas toiselta, kun sillä mun omallakin CD:llä oli vähän samantyyppistä muistaakseni. Mutta nyt tuli mieleen sitten semmonen, että aika moni on nähnyt, että tasan kuplia tässä pensalle, kun saa aina välillä. Ja mä oon itekin huomannut se, että tähän välillä tulee semmonen kunnon kasa niitä kuplia ja
Sitten kun painaa kaasun pohjoinen, niin ne kaikki menee ihan sukkana tuonne kaasariin. Se on aika hämmentävä, että miten ne, viimeinkö se tosiaan niin nopeasti sitä bensaa, vaikka tää letku on aika paksua. Tää eikä siihen ole muuta selitystä kuin, että se kurlaa ihan urakalla tuosta sitten. Kyllä maistuu bensiini. Ja moni on varmasti nyt sitä mieltä, että ne kuplat ei voi olla hyvä juttu, että ties vaikka olisi siitä kiinni. Ja minä nyt en tietenkään usko, kun mä yleensä uskon melkein mitään muutakaan. Johan se on nähty, että mikään ei vaikuta, mutta kokeillaanpa nyt tämäkin juttu sitten. Mä laitan jonkun muun tankin tähän ja vajaan ihan suoraksi tämän letku ylös ja laitan sen tankin sillä, että se ei pääse tärisemään. Niin joo, ja se syy, että miksi mä en usko siihen kuplajuttuun, niin mä oon myös nähnyt useamman kerran senkin, että tässä ei oo mitään kuplia ja se ei siltikään toimi. No niin, arvo samuroi 40 cc. Nyt saatte tärkeän tehtävän. Luovutatte tankkinne erikoisässälle ilman mutinoita. No niin, eli nyt meillä on täällä kunnon tipuutus. Ehkä hirveen potentti ikin. Kai se kestää. Ja näin, olkaa hyvä. Tippu. Oi. Että mitäs ihmettä, että ne letkuu ei mene mitään. Onko se tukous? Nyt sinne menneekö puristelle. Nyt se on ainakin täys tuo letku. No niin, nyt on sairaalasyöttö. Jos nyt tulee piirtelyä, niin on ihme. Laitetaan tää kamera kuvaamaan tuota letkua. Eipä ollut sekkä. Tiesin. Nyt todisteena ei ole kuplia, ei kuplan kuplaa. Ja ei minkäänlaista eroa. Se on tämä, kun mikään ei vaikuta. No niin, ja seuraavaksi kokeillaan tuo kaasariasento. Siitäkin on moni kommentoinut ja nyt mä servaan ne. Ei vaikuta. Elikkä mä laitan tuonne etutuojalle jonkun korokke. Ei onnistukaan ihan helposti. Ei yllä. Kyllä vieläkin yllättävän vinossa. Tässä on niinku vaakataso. Eikä tuo voi olla enää liian paha. Sekkä. Jos tuolla olisi ollut pienintäkään vaikutusta, niin sen olisi kyllä pitänyt kuulua, mutta ei se parantunut yhtä. No niin, ja nyt mä kokeilen niinkin yksinkertaista hommaa kuin uutta tuluppa. Tästähän se muuten varmaan on kiinni. Mä oon kyllä ihan pikimusta.
Tämä on muuten Iridium-tuluppa. Joku on sitäkin varmaan joskus ehdottanut, mutta 20 heppaa sillä ei ainakaan saa. Niin joo, ja tämä tuluppahan ei ole uusi, mutta tämä oli kumminkin aika puhtaan näköinen. Eipä ollut sekkä. Kuulosti oikeastaan jopa vielä pahemmalta. Mutta kyllä se vian täytyy olla tuossa kipinässä. Ei siinä ole mitään muuta mahdollisuutta. Tämä kokeilen jälleen kerran sitä, että mä pienennä tätä kärkiväliä. Mä oon aikaisemminkin kyllä yrittänyt tätä, mutta eri syystä. Silloin mä yritin vaan, että olisiko se teho kiinni siitä. Tai no oon mä varmaan tuota pätkintääkin koettanut sillä korjata ennenkin. Mutta nyt mä keksin, että mä laitan ihan naurettavan pienen kärkiväliin semmoiseen 0,1 milliä. Mä en ole niin pientä kokeillut. Koska periaatteessa tää vika voi olla se, että kun mä kuulen tässä, että kun mä löysään kaasua, niin silloin se loppuu se pätkintä. Niin minusta se kertoo siitä, että se ei ole tarpeeksi voimakas se kipinä. Että kun painaa kaasun pohjaan, niin täällä nousee sitten paine ja sitten se ei enää jaksa lyö kipinä. Mutta tuskinpa se on sekkään, koska minä olen sitä aiemminkin koettanut ja eipä siinä ole mitään sanottavia muutoksia ollut, mutta tosiaan en ole kokeillut 0,1 milliä. No niin, nyt siellä on 0,1 milliä kärkiväli. Mahtaakohan olla jo liian pieni? Ja sitten toinen CDI. Se pätkintä ei nähtävästi korjannut mitenkään. Vaikea sanoa, että mikä siinä voisi olla. Jotenkin tuntuu, että sen täytyy olla noista sähköistä. Mutta nyt on kumminkin edelleen vielä penkittämättä tällä uudella kaasarilla, niin kokeillaan nyt, että vaikuttaako tämä mitenkään tehoihin. Mä vähän epäilen, että se ei vaikuta, koska jos se ei tuo pätkiminenkään ollut tuosta kaasarista kiinni, niin... Mutta jos tämä vaikuttaa, niin kuinka moni on sitä mieltä, että pitäisi tulla vähintään 2 heppaa lisää nyt tämmöisellä kunnon laatukaasarilla? Katsotaan. Se on testattu. Lunastaako Italian kaasari nyt lupaukset tai odotukset? Kiinan kaasarin piti olla sontoa. Kiinan kaasari vettä ja seokset mettään, niin ei tuu tehua. Tämä ei nyt tosin toiminut kovin hyvin. Se aluksi pouvasi aika pahasti. Sitä piti taas sillä lailla houkutella. Mutta sitten kun se kuumeni, niin sitten se rupesi vettä. En tiedä, saattaa se suuti olla ihan sopivakin. No nyt sitten katsotaan, onko meillä taas suurpettymys. Kyllähän tuo näyttäisi olevan alle 10 heppaa. Nyt tuli taas hirveästi katkoksia. Ekalla oli 9,5 ja sitten kolmannella on tippunut 9,2. Ja sitten vanhalla kaasarilla oli tämä. Elikkä ihan valtavasti laskempi. Ei tämä kyllä minua yllätä, ei sitten yhtä.
Tosi ei tuo kaasari nyt oikeasti varmaan ole noin paska, mutta kun tämä on yleisesti tämmöistä, että se saattaa yhtäkkiä mennä, että nyt se ei välttämättä ole säätöissä etes, mutta ei se hirvittävän kaukana voi olla. Mutta enpä mä usko, että mä lähden tuon kaasarin kanssa nyt taistelen, kun jos tuo kaasari vaikuttaisi tyyliin 2 heppaa tai enemmän, niin kyllä sen pitäisi silloinkin olla tehokkaampi, vaikka se ei olisikaan ihan säätöis. Joo, nyt tässä 110-suuttimella se ei ole aivan niin huono, mutta silti ihan selvästi huonompi. Nyt on 9.7. Kyllä se varmaan paranisi tuosta vielä, kun säätäisi, mutta se on ajanhukkaa ja laakerien tuhuamista ja huuottaa sitä. Se on selvä, ettei se tälläkään hyppää mihinkään 15. Eli surullinen tarina oli tämäkin homma. Se ei ole siis kiinni tuosta kaasaristakaan. Mutta en mä uskonutkaan, että se olisi, ja mäpä nyt selitän, että miksi. Eli nyt kun avataan tämä kaasari ja tutkitaan, että mitä täällä on sisällä, niin tässä on tämä koho, joka säätelee sitä bensanpintaa siellä. Ja sitten tässä on tuo tyhjäkäyntisuuti ja pääsuuti. Ja sitten tässä on tämä neulaputki. Ja sitten tässä päällä on tämä luisti. Ja luistissa on tämä neula, mikä uppuaa tänne neulaputkeen. Niin tuossa poliini CP:ssä se rakenne on täsmälleen samallaan. Näissä ei ole rakenteellisesti mitään eroa tai toimintaperiaatteelta. Toimintaperiaate on täysin sama. Minusta siinä ei ole mitään konkreettista syytä, että miksi joku toinen kaasari olisi huomattavasti parempi kuin toinen. Ainut merkittävä ero on tämä kurkun koko. Mutta niin kuin nähtiin, niin tämäkin vaikuttaa silti yllättävän vähän. Vaikka se on pienempi se poliini, niin se on 3 milliä pienempi, niin se pääsi silti kuitenkin lähes samaan ja varmaan pääsi samaan, kun säätäisi tarpeeksi kauan. Ja vielä muistutaan, että tässä Rossemin videolla se väittää, että 20 millisellä kaasarilla saa 22 heppaa. Kyllähän näissä sitten voi olla semmoista, että jos tämä neulaputki on niin huonosti tehty, että saa ihan liian isot reijät, tai täällä on jätetty jotkut kanavat porraa, mutta tai sitten jos se vuotaa älyttömästi, että se tuluvii tänne kurkkuun, niin silloin se ei kyllä varmasti toimi hyvin. Mutta se, että tämä kaasari toimii ihan hyvin, niin sen kyllä huomaa, kun se moottori lähtee tosi hyvin käyntiin, tällainen sekä tyhjäkäyntiä. Ja sitten toinen juttu on se, että kun se reagoi tuohon suuttimen vaihtoon normaalisti. Joskus saattaa olla semmoinen kaasari, että se tuntuu, että se ei reagoi tähän suuttimen vaihtoon, niin silloin siellä saattaa olla jotakin pielessä. No, mutta eipä sillä ole niin hirveästi väliä, että miksi se ei ollut sen parempi. Tulipahan nyt sekin kokeiltua ja ei tarvitse kenenkään menettää yöunia sen takia. Kiinan kasari on siis ihan käyttökelepoinen minun mielestä edelleen. Mutta mä nyt pidän tuon poliinin kuitenkin, koska mulla on siihen parempi suutisarja. Mä luulen, että mä saan sen paremmin säätöihin. Mutta mä hyvin luultavasti laitan tämän kuitenkin takaisin jossain kohdassa. Eli 20 heppaa tai etes 15 ei ollut kiinni kaasaristakaan. Jos joku on sitä mieltä, että se poliinin kaasari ei ollut vielä tarpeeksi hyvä, tai että se oli kuitenkin liian pieni, niin voit kirjoittaa kommentti. Seuraavassa videossa mulla on uusi syntipukki siihen, että miksi se pätkii siellä yläkierroksilla, eli tuo läppäventtiili. Ja sitten sen jälkeen tehdään jotakin erittäin mielenkiintoista tuolle moottorin alakerralle. Kerro sitä eleettä.